Mika Pyörälä valittiin viime kaudella liigan parhaaksi pelaajaksi, kun hän iski Kärpissä huipputehot 26-29 yhtä kuin 55-36-vuotias laituri päätti kesällä kokeilla vielä siipiään ulkomailla. Pyörälä siirtyi NLA:n SC Berniin. Liigassa dominoinut Pyörälä on kuitenkin ajautunut melkoiseen jämärooliin käkikellomaassa. Hän on ollut kokoonpanon ulkopuolella puolivälierien ensimmäisissä otteluissa, katsomossa seuraa on antanut laituri Juha-Matti Aaltonen. Sveitsissä saa peluuttaa vain 4 ulkomaalaispelaajaa samassa ottelussa, suomalaispelaajien otteet eivät tällä hetkellä riitä peliminuutteihin Kari Jalosen jengissä.